Morjesta vaan kaikille, ja se on Juppeli täällä. Ja tänään me kuvataan uusi top 5 aiheinen video. Eli top 5, onhan mulla mikki päällä, on XD. onhan mulla mikki päällä. Top 5 parasta Fortnitein pelaajaa. Eli joo, ei kukaan muu ei ikinä tehnyt tällaista. Eli joo, mennään ensimmäisen pariin. Tosiaan, ette kerro sit kenellekään, että mä vaihdan mun nimen MG-Juppeli, jos joku ei tiedä mitä se tarkoittaa, niin mummo gang Juppeli, ja joo, mennään nyt se video pari. Eli ensimmäisenä meillä on Armeija Simo. Sen voittoihin kuuluu 21 voitto, solovoittoa, ja joo. Jos joku ihmetellään näitä, kuinka paljon mä oon pelannut nyt matseja, mun season 2 matsit meni. No joo, te voitte päätellä. Samoin näissä kaikissa. Siis on kakkosella pelasi ihan sairaasti ja kolmosellainen meni ihan suorasti joka ikinen matsi. No joo, duossa 42 voittoa, squadissa 47 voittoa, hemmetisti. LTM:ssä 75 voittoa ja se tekee yhteensä. Elikkä se tekee sen 185 voittoa, joka on, eikö anteeksi, 185 000 voittoa siis. Ja joo, on maailman paras pelaaja, joo. Periaatteessahan mä voisin näyttää vähän mun soolotaitoja, ja mennään sen jälkeen seuraavan pariin. Kattokaa toi! Ja joo, eli siinä oli mun hienot soolotaidot, ja mennään seuraavan pariin. Ja seuraavana meillä on tämmönen kuin hetkinen, saa olla tällä videolla. Mennään seuraavaan. Ja no niin, come on, mene jo pois tätä videolta, saake. No niin, ei nyt mennä. Putsa nyt mennä jo pois tätä videolta, saake. No okei, no nähtävästi ei oo muita parhaita pelaajia kuin minä. En voi mitään, anteeksi kaikille, ja joo. Se oli Juppeli ja nähdään ensi videon tai streamin parissa. Se on moikka, tää oli ihan hemmetin hauska video.